Puita lasillista kylmää vettä kuumana päivänä. Hei, olen Paksi, suosikkilöytöretkeilijäsi avaruudesta. Ja tänään kerron sinulle veden kiertokulusta. Tiesitkö, että vesi, jota juon, on samaa vettä, jota dinosaurukset joivat yli 200 miljoonaa vuotta sitten? Ja samaa, jota sinä tulet juomaan 50 vuoden päästä. Kuten tiedät, kaikki elävät olennot maapallolla tarvitsevat vettä säilyäkseen hengissä. Kasvit, puut, eläimet ja tietenkin ihmiset. Maapallolla on vain tietty määrä vettä, ja se on tänäänkin sama kuin 4 miljardia vuotta sitten. Se kiertää ympäri ja ympäri ja ympäri. Tätä kutsutaan veden kiertokuluksi. Se on luontoäidin viisas keino kierrättää vettä. Tule, näytän sinulle, kuinka se tapahtuu. Kun aurinko lämmittää maapalloa, veden lämpötila joissa, järvissä ja valtamerissä nousee. Veden lämmetessä osa siitä haihtuu ilmaan. Siitä tulee kaasua, jota kutsutaan vesihöyryksi. Tätä tapahtumaa sanotaan haihtumiseksi. Kun vesihöyry nousee ilmaan, se kylmenee ja muuttuu uudelleen nestemäisiksi pisaroiksi. Näin syntyy pilviä. Tätä tapahtumaa kutsutaan tiivistymiseksi. Kun suuri määrä vettä on tiivistynyt, eikä ilma pysty kannattamaan enää niin isoa määrää vesipisaroita, se putoaa takaisin maapallolle. Se voi pudota eri muodoissa, vesisateena, rakeina, räntänä tai lumena. Tätä me kutsumme sadannaksi. Se ei ole aina kovin hauskaa, varsinkaan silloin, kun haluat leikkiä ulkona. Kaikki maan pinnalle putoava vesi varastoituu eri tavoin. Tätä kutsutaan varastoitumiseksi. Valtameriin, järviin ja jokiin putoava vesi haihtuu uudelleen ja aloittaa uuden kiertokulun. Maalle putoava vesi imeltyy maahan ja kerääntyy pohjavedeksi, jota kasvit, eläimet ja ihmiset juovat. Kasvillisuuden päälle putoava vesi haihtuu jälleen ilmaan kasvin lehtien kautta. Ja tiedätkö, mitä tapahtuu vedelle, joka putoaa jäätikölle lumena? Osa siitä jäätyy ja pitää jäätikön koossa. Ja osa siitä muuttuu auringon lämmön vaikutuksesta nesteeksi ja valuu jokiin. Siistiä, eikö olekin? Minne tahansa vesi putoaakaan, ja se kierrättää itseään uudelleen ja uudelleen. Planeettasi on todellakin ihmeellinen. Tänään opimme, että kaikki elävät olennot tarvitsevat vettä säilyäkseen hengissä. Maapallolla oleva vesi on ollut samaa 4 miljardia vuotta. Vesi haihtuu, muodostaa pilviä ja putoaa sitten takaisin maapallolle. Ja varastoituu valtameriin, järviin ja jokiin. Se kierrättää itseään uudelleen ja uudelleen. Hei hei! Nähdään pian seuraavalla seikkailulla mahtavassa universumissa. Thank you.